Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temes täällä, tervetuloa seuraamaan taas Uncharted 3 Drake's Deceptionia. Ja nyt en käynnisty osa nelonen ja saatiin heti aare tästä joku semmonen, mikä laittaa tukkan näköjään, näyttää vähän semmoselta. Tosiaan, tultiin Victor Sullivanin kanssa tänne Itä-Ranskaan, että mä jotakin, mitä me nyt etitäänkään, kun mä en ikinä muista, mitä me etitään. Ja ahtaista paikoista mennään tosiaan taas lävitte. Ajattelin, että nyt kun on vielä sunnuntai, kun tää on neljäs osa, niin mä pian pikkusen jatkan varmaan maanantaina tätä kolmosen kuvaamista ja mitä hämmetti. Onpa isoja hämähäkkiä. Niin kuvaan tän jälkeen varmaan sitten jonkun verran Far Cry 4 ostaa. Sillä sen mä haluan päästä läpi. Wow. Oli kyllä isoja hämähäkkiä. Toivottavasti niitä ei tuu enempää. Noni. Hei, nouse. Uidaan pintaan. Näit saa niinku aina tämmöset vähän kosteammat paikat. Kannattaako aina mennä näitä ekana? Kun sinä et ikinä opi, että aina se joka menee ekana, niin joutuu tämmöisiin paikkoihin. Olis päästänyt Victorin, niin se olis sitten pitänyt mennä täällä, mutta ei. Ei anneta nyt Victorin rasittaa itsensä. Onhan hän jo vanha mies kumminkin. Mutta hyvä mies kumminkin. Hyvä tänne, kun tää koko kaivuko tää nyt on niin sortu. Oh shit. Täälläkin tuolla, tuossa pelissäkin on tummattu. Mistä ne tietää, että me ollaan täällä? Vai näkikö menee? Ei ne kyllä meidän autovana. Pitää varoittaa, mutta missä se sali on? Kuka ei kuulu? Pyskö mä niinku kaksi varttia kerralla tainuttamaan, kun mä en tiedä. Mä otan tosta AK:n. Ei Jeesus, no niin. Yläkoukku. Otka vähän. Mitä? Tervehdys vain. Otetaan vaikka pistoli sittenkin. Mä kuolen. Joo, mä kuolen jo. Terve. Haulikolva tuli. What up? Vetää sitä vaikka tuo tosta noin. Ja sitten otetaan vaikka tuo AK tosta noin. Ja vetää sitten tästä näin tuo tosta. Ja tuosta tuo ja tuosta sitten tuosta noin. Oliko vähän ninja? Hei mä otan ton mieluummin. Ai että. Terve! Mä otan sulta vähän panoksia. Jos ei siis niinku haittaa tai mitään. Hei, mene sinä! Alright! No niin, ai että. Suoraan munille. Suoraan pallelle! Hiiviskelö ei ollu mitään parhaalta näissä peleissä. Tai missään hiiviskelypeleissä ei ole päätänsä. Älkää piileskelkö siellä. Hei! Come on! Kuole! Jes, kiitos. Nyt mä otan vaikka AK tosta. Noin. Sitten vielä täällä... vielä yksi emmo. Ei, kun mä haluun tänne. Mihin se meni? Hei! Tänne sieltä! Hyvä, kadota mut vaan. Eteen me tarvitse löytää. Paitsi nyt sä löydät mut. No niin, tuu tänne sieltä. Mä vaan hakkaan nämä. Eipä tuhlata luoteja. Ai. Ja,
Miten musta tuntuu, että näin mennä osua ikinä, kun mä ammu? Onko täällä jotain? On kyllä tummat pilvet tässä pelissäkin. Sä et tapa mua. Hiilataan vähän aikaa tässä. Kiitti. Saatiin luoteja taas. Niin mistä lahjasta? Granaatteja. Heitä granaatti pitämällä L2 pohjassa ja napata L1. Okei. Hei! Mä en näe ketään. Kuoliko ne jo? Älä huua neitä. Mä olen hiljaa. Kuuluu. Jalkamurrut. Ei mitään. Jaa. Ottakaa granaatti. Never see that one coming. Kolmita. No niin, hyvä. Täällä on areja varmasti. Eikö? Tuntuu vähän, että olisi ollut tommosessa paikassakin vielä jopa. Luulis nyt, että olisi aare. Onko sali pulassa vai mitä? Niin. Kuulkaa, sä ette salia häiri. Hei! Sali, voisitko vähän tulla? Herra Jumala! Okei. Ne tulee myös tuota kautta sitten. No niin. Tulkaa tänne! Hei. Ette tuu minun perään. Ei ne osaa. Ei ne opi ikinä. Olihan ne viimeiset sanoo, please, että ne oli viimeiset. Hei! Kuules. Tää tuntuu vähän, että nää taistelut on vähän nopeampi. Sokkaa irti. Voisitko teitä yrittää osua mua? No niin. Ja tervehdys vaan! Sali! Hei, kuules vähän jätkä, kuulee, että vaan minulle ryppyyn. Noni. Ei hetää. Meikä hoitaa. Tervehdys vain. Ota eka ammuksia. Näköjään tää on semmoinen, että kun ottaa jotain panoksia, niin se ottaa myös ne lähellä olevat panokset, mitä niinku tarvii vaikka AK-hon, ja sitten siinä on niinku AK-hon panoksia ja sitten vielä granaatti, niin sitten se ottaa niinku kummatkin kerralla, jos ne on siinä lähettävillä. Onko täällä aaretta? No kyllähän sen näkisi täällä pimmeessä, mutta ei näköjään oo. Ei ole yhtään aaretta, tänne ylös käy meidän tie. Siinä oli ihan mukava toimintakohtaus. Nautin siitä. Mukava toimintakohtaus. Tuon ei. Tähän. Noniin. Noniin, Sali. Tuu jo. Nice one. 10 minuuttia kuvattu. Mihin me? Tänne. Hetki pieni, Sali. Meikä käy vähän täällä yläkautta.
No niin, varovasti. Voisit se mennä vähän nopeammin, sieltä alkaa vähän tylsäksi tässä. No niin, joo. Hyvä poikaneet. Ei, hupsis. Kattokaa, selvisin vielä. En tippu tonne kuolemaani. Ei kun uudestaan vaan tuo hidas kohta. Voi Jeesus, taas mentiin. Taas mentiin tämä koko hidas kohta tästä näin. Noin. Nyt tän hyppää heti. Hei, lamppu. Aladdin. Taikalamppu. Oliko tämä tämmönen? Näytti ole. Ei muuta ole. Ei muuta siellä ollut. Mä menen alas. Mä oon täällä. Look at this. What the hell? It's one of Talbot's men. Was? That's impossible. They just got here. Yeah, but what could have happened to him? I have no idea, but I sure as hell don't like it. Tuo oli outo. Tosta näytti tulevan zombi. Kuollut sellainen zombi. Hey, look at the tiles. Sabian script. Yeah. Doesn't say anything though. It's just nonsense. Anything about it in your notes? Yeah, I think so. Ah niin, ja taas palapeli. Seems to be an order to the symbols. The pattern you have to follow. Okei, siis mennään niinku kolme tuommoista. Niinku... Pitääkö... Mua vähän häiritti, että mä en nyt oikein mene. Eiku hetkone, nyt meni väärin. This tile here is different from the others. Kun mä katsoin väärin. Must be some kind of marker. Niin, yksi, kaksi ja kolme. Sitten kaksi X. Se vie sitten niinku... Sitten meillä on niinku neljä tommosta. Elikkä yksi, kaksi. Sitten... Ei ku hetkonen. No, jos mä näen tähän. Ja tähän. Sitten... 3x. Ei kun nyt meni väärin, tässä on 2x. Oo, tästä tulee pitkä bussille varmaankin. Elikkäs, näitä on 3, sitten 2x. Jotka menee niinku tästä. Sitten näitä 1, 2, 3 ja 4. Sitten 3x. Mä menin taas tämä. Hei. Uudestaan vaan. 1, 2, 3, kun niitä oli vain 4. 3, 2x. Tästä tuohon. Sitten 3x. Vedetään niinku tästä. Tähän. Ja tästä tähän. Sitten 4 tommosta. Please sano, että tää onnistuu. Yes. Hey. The tiles depress when you step on. Aiku hetku. I'll stand over here so I don't step on any by accident. Good idea. Mä teen koko busle ja väärinpäin. Hyvä. Hyvin tehty. No, seuraavan jalanjälki. Ei ihme, että se ei toiminut. Mitä mun pitää seurata sitten? Mun pitää seurata 3x. Tunnen oloni niin tyhmäksi. Sitten noin. Maybe you gotta walk across them in a certain order. Jaa. Sitten 2x.
Noin. Mä kävelin tää ihan väärinpäin, eikö? Sitten vaan se oli, oh, katohan tuo painu alas tuo laata. It's pitch dark in here. Wanna give us some light? Sure. Onko sytkäri vai ihan taskulamppu? Ihan sytkäri tietenkin. Hey, little more light, Sully. Tulkoon valo, tulkoon valo. Mikäs tämä on? Tässä on tää sama kuvio. Seems to be an alchemist lab. Mutta mitä me etsitään täältä? Does this place remind you of anything? Yeah, Marlowe's creepy hideout, now that you mention it. Sully. Sully, this is John Dee's lab. All the way out here? In France? Well, he must have traced the clues back to the Crusades, just like Lawrence did. Niin, mitä, hey, mitä? Look at this. Oh, mitä? Mitä löysit? Sabaean script again. But what are these symbols? Looks like he was trying to work something out. There's some sort of message written here in Anakian script. Think you can decipher it? Taasko pitää tutkia? Joo. Okei, me päästään tällä koodin purkaan. Ja meidän pitää nyt purkaa koodi. No, ehkä se on hyvä, että mun ei tarvinnut tehdä sitä. Help me, Bus. Let's Bus. Me pyytetään kolmiota. Ja sieltä aukeaa sisäänkäynti alaspäin. Koko ajan. John D. Well, you're crafty too. And old. Ovella ja vanha. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu, Sali. Itsestäsi. Ja taas olemme täällä luolissa. Here we go. Sali, give me a light. Yeah. Ah, much better. You know, one of these days you're really gonna have to start carrying your own matches. What are you talking about? No, joskus Sali ei oo vaan täällä. Looks like you really wanted to keep something out. Ei, Sali aina on matkassa. Tarvitset omat tulitikut tai sytkän. Niistä on hyvin paljon apua näissä aartejaetaloissa. I got it. There you go. It's like the family crypt. Your pal Godfrey must be down here then, huh? With any luck. If he knew anything about the Atlantis of the Sands, he took it with him to the grave. Mitä tää tekee? Exactly. What is this? Medieval game show? Pretty elaborate. Yeah. Let's see. Katsotaas. Looks like he was trying to solve this, but he never quite finished. Anything? He doesn't seem to be in any of these crypts. No. Tuli aika vaikea. Keep looking around. Nyt tuli aika vaikea puzzle. Siis miten tätä käytetään? Eikö jää, mä pystyn niinku näin liikuttamaan, että okei. Okay. Tsekataan backia uudestaan. Mitä mun piti liikuttaa edes? Siis nyt... nyt on vähän sekava puzzle. Otetaanpa no justiinsa tuo lintu, mikä lie. Sitten tommonen suippu, tommonen ja tommonen. Ei kun, vaihda se takaisin. Miten se meni? Mun pitää katsoa koko ajan, kun nää on niin vaikeita nää kuviot muistaa. Ylhäällä on tommonen zigzag-kuvio. Vieressä tommonen kasi. Zigzagki. Hei, onko se tossa? Tuossa sen pitäis olla. Sitten...
hevonen tulee sitten tuohon. Se tulee tuohon. Ja justiinsa tämä. Siinä. Siihen jää niinku tommonen. Joo, siinä on tommonen väli. Tuo on tehty. Pitääkö vielä jotakin tehdä vai aukeeko tää automaattisesti? Missä täällä muualla on? Onko, vai onko se ihan eri paikassa se kuvio, kun se pitää olla? Onko mulla myös oikea kuvio? On mulla kyllä nuo oikeat kuviot tossa. Mulla on myös... Onko tuo? Tuo on kyllä myös oikea ikoni tohon. Montako kertaa pitää katsoa. Kyllä tonkin pitäisi olla oikeassa paikassa. Mitä nämä on? Liittyykö nämä tähän bussille vai mitä? Eiku hetkone. Tuo leijona. Leijona. Semmonen uu, josta menee tommonen. Kokkelas. Olisiko se tuo? Se tässä on näitä muutama kuvia. No laittaa tuo vaikka tähän. Sitten vaikka... tästä on lähtenyt tää kuva, niin... Katsotaan se vähän myöhemmin. Tästä tää on pyyhkäytynyt kokonaan. Sali, voit sä auttaa mua, kaveri? Auta kaveria hädässä. Tommonen niinku kuujutska, kun tuo nyt on. Ei oo... Voisko se olla tälle? Sellainen kuin kuun sirppi. Noin, tuokin on liikutettu. Niitä... Oliko ne tämän kolme? Nyt meni kyllä väärin. Ihan varmasti meni. Jos tuo on leijona eri paikassa. Eiku, siirrä se siihen. Jos se on tässä. Ei. Nyt mä en tajua tää bussee yhtä. Miten monimutkainen tämä nyt on? Mun pitää varmaan leikata tää kohta tästä. Tuo menee niinku noit väliin, se on oikein. Sitten tuo heppakin on ihan oikein. Heppa ja tuo korppi on mikä lie kotka on oikeassa paikassa. Tuota ei tarvi liikuttaa eikä tuota. Onko täällä jossain muualla kuu? Tommonen kuun sirppi. Ei taida olla. Ei kun älä ota, älä mene pois siitä kun...
tsekataan vielä. Nyt on ihan sijasaksaa mulle tämä. Hetko nähtää. Tässä näkyy eri... Oho, tässä on siis tämmönen mekanismi. No mitäs leijon? Tommonen. Vihje. Look how the light from your torch is reflecting on the floor there. Hey, the symbol changes depending on where you stand. Et sitä enempää voinu niinku auttaa vai? Et enempää voinu auttaa. These emblems seem to be the same as the ones on the wall up there. Yeah. A lion and an eagle. I think that's a phoenix. Phoenix. There's a girl in Phoenix that... Sully, focus. Right. The other two seem to be missing, though. Pitääkö mun itse nyt tämä tehdä? Kun mä en nyt tajua, että se on niinku leijona. Ja sitten nämä kuviot. Pitääkö mun muistaa nuo kuviot, jos pitää, niin aika hirveetä kyllä. Tuossa on tommonen niinku vähän niinku... Jos se niinku on tossa... Tässä on kaksi samaa kuviota tässä. Miksi pitää näin monimutkainen olla? Kaksi samaa tämmöstä. Pitääkö tässä joku reitti mennä niinku? Hei, vihje, anna mulle vihje. Se oli antamassa mulle vihje. No, mitä? Mikä vihje tämä on? Ei. Se antaa vaan niinku nämä. Tai hetkone. Nyt mä taidan tietää. Jos mä oikein nyt tämä käsiten. Tuossa on tommonen. Tuossa tommonen. Toivottavasti tää menee niinku mä luulen. Elikkä, jos ei meni voi. Elikkä kaksi semmoista... Mitä ne nyt oli? Tää ei taida mennä niinku mä suunnittelin. Siirretäänpä tuo yksi pois tosta tieltä. Niin ei häiritse. Niin siis leijona. Ekana on tommonen. Sitten kaksi tämmöstä. Tää ei nyt suju yhtään. Mä vaan leikkaan tämän kohan pois tästä. Joo, mä taidan leikata tämän kohan pois tästä. Ei tästä tuu mitään. Joten nähdään ihan kohta takaisin olla. Ja tosiaan ollaan nyt takaisin ja nyt tämä... Tää meni just niinku mä aattelinkin, sillä Sali antoi tuossa vihje ja tääkin just, että tän pitää ympärillä nuo kuviot. Mä eka, että tähän mä löyvä sitä, mutta tähän tulee tuo kuvio. Ja sitten laitan siihen
vaan, mikä liettuu nyt on. Mitä se ympäröi? Se taitaa olla tämä, elikkä tommonen sirppi, haarukka, kasi ja tommo. Hei, no niin. Eka kuun sirppi. Oho, sehän onnistu. Yes. Autoako mä, siis jotain 10 sekuntia sen jälkeen, kun mä en sano, että joo, mä lopetan, että mä lähden. Tai katkon sen tästä. Tai leikkaan pois, niin heti tajusin. Some sort of amulet. Something written here. Gotta do this right on top of Lancelot, huh? Uh-huh. It's in Sabine script. Well, that'd be from ancient Yemen, all right? Yeah. Exactly where Francis Drake would have landed back in the 16th century. Could be the name of a city? Yeah, from 3,000 years ago. Without the rest of that inscription, we still don't know where to look. Well, let's hope the other half is in Syria. Yeah, and the Cutter and Chloe can find it. Nyt vaan varmaan lähdetään pois tästä. Shit. Shit. Vet sanat suustani sali. Nice work, gentlemen. Harris, please relieve Mr. Drake of the artifact. Yeah, Harris. Come get it. Now, it's hardly worth dying over, is it? Your friend doesn't think so. Come on, Nate. What is that? What the hell? Stay in the light. Get it. Quickly. Get him off me! No! Get him off me! Mitä? Your torch seems to be dying out. Good luck with that. God, what a dick. Right? Gotta find a way out of here fast. Stay close. Gotta go fast. Mistä? Okei, lukuseiska pysyy valossa, mutta lopetetaan tämä jakso tähän. En tiedä miten pitkä jakso tästä tuli sille, mutta ton Pusan kanssa meni vähän aikaa. Mutta jättäkää tykkä, jos piditte videosta ja kommentoikaa, jos oli asiaa ja kanavatilauksia, jos kiinnostaa videot. Me nähdään sitten ensi kerralla ja mä tarvitsen nyt jättää sen tähän kohtaan ja jatkan maanantaina ja kuvata nyt Far Cry 4. Mutta nähdään Far Cry 4 tulee sitten, kun mä oon saanut sen kuvattua, että jos jotain kiinnostaa milloin sitä tulee, niin sitten varmaan sen jälkeen, kun mä oon kuvannut sitä sen läpi varmaan tai jotakin. Mutta se oli myös täällä. Nähdään ensi kerralla sitten tyypit sun puolesta. Moi moi!